Kiitos. Tosiaan Marja-Elina McAteer ja sosiaali- ja terveysministeriöstä tulen. Ja kampanja, tämä oli STM:n osuus tässä konsortio 3 organisaation yhteishankkeessa. Ja me hypättiin sitten siellä puolessa välissä mukaan, että viime vuosi oli sitä tämän kampanjan toiminta-aikaa. Mä huomaan, että ei ole ihan se kalvo, mitä ajattelin tässä. No niin. Ja tämä oli kolmas sosiaali- ja terveysministeriön ponnistus, jossa pyrittiin tekemään isyyttä näkyväksi ja kannustamaan isiä täysimääräisemmin käyttämään perhevapaa-oikeuksia. Että aikaisemmin STM on kampanjoinut 2000-luvulla, 2003 ja 2007-2008 vaiheissa. Että tavallaan kolmessa jaksossa nyt 15 vuoden aikana. Ja tämä kampanja, niin tämä lanseerattiin isänpäivän viikon maanantaina miesten viikolla ja kesti 3 viikkoa siitä, eli marraskuun 6. päivä ja sen marraskuun loppupuolelle saakka. Tässä sosiaali- ja terveysministeriön tärkeänä merkittävänä yhteistyökumppanina oli Miessakit. Ja erityisesti yhteistyötä tehtiin tämän kampanjan konseptin suunnitteluosalta ja viestien muotoilussa. Toteuttajana oli monikansallinen viestintätoimisto Hillett Knowlton. Ja budjetti, tämä ei nyt ollut kovin suuri, kun vertaa monia muita mainoskampanjoja, mutta että noin 100 000 euroa siihen kulutettiin. No nyt oikeassa suuntaan. Ja mitä tavoiteltiin, niin kampanjalla haluttiin lisätä perhevapaiden käyttöä erityisesti niissä ryhmissä, miesryhmissä, joissa se on erityisen vähäistä. Ja korostaa niin isän ja lapsen yhteisen ajan merkitystä. Tavoitteena oli vahvistaa isän myönteisyyttä erityisesti näillä miesenemmistöisillä aloilla. Ja kohderyhmänä oli erityisesti niin kuljetuslogistiikka, rakennusalojen miehet sekä teollisuudessa työskentelevät isät, pian isäksi tulevat ja heidän esimiehensä. Kampanjan ilmeestä, että siinä pyrittiin positiiviseen, lämpimään ja humoristiseenkin ilmeeseen ja pyrittiin puhuttelemaan kaikenlaisia isiä eri taustoista ja eri aloilta tulevia isiä. Ja kampanjan tunnuksena käytettiin tämä kaikkien tuntemaa 70-luvun retro hymyhelistintä. Siihen liitettiin sellaiset viikset. Ja lanseerattiin samassa yhteydessä tämä isäaikaa-termi, joka kertoo ydinasian, mistä isän perhevapaissa haluttiin viestittävän olevan kysymys. Eli isän ja lapsen yhteisestä ajasta ja erityisesti sen ainutlaatuisuudesta. Kampanjan materiaaleissa seikkailee kottikärrymies, joka kuvastaa tämmöisiä ruuhkavuosipaineita, mitä isät vanhemmuutensakin osalta kokevat. Ja värimaailma noudatteli tämmöistä värimaailmaa, eli tuttuja värejä sieltä. Kaikki kampanjamateriaali tuotettiin 3 kielellä ja ruotsiksi ja englanniksi oli saatavilla. Kampanjan pääkanavana oli radio, että tavoitteena oli, että tavoitetaan kansallisesti miehet matkoillaan, työmatkoillaan, useat autoilee ja liikkuvassa työssä työskentelevät miehet, jotka työskentelevät erilaisilla työmailla. Ja 2 pitkähköä radiomainosta tuotettiin ja joissa oli 2 semmoista työelämän tilannetta, joissa isä oli lähtökuopissaan ja innoissaan lähtemässä perhevapaille. Toinen tämmöinen tilanne oli linja-autokuljettajan tilanne aamuruuhkassa ja toinen rakennustyömaalla. Ja näiden lisäksi oli semmoinen
häntä spottipätkä. Ja toi kampanjan pääviesti, mikä on tuossa lihavoituna näkyvillä. Ja sitä irallisena tästä mainoksesta niin toistettiin näillä samoilla kanavilla ja kolmella kielellä sitten. Ja tämä oli varsin laaja tämä radiomainonta osuus ja mainoksia kuultiin 100 eri kanavalla kansallisesti ja siellä oli mukana muun muassa Radio Rock ja Radio City, sen kaltaisia kanavia, joita ajateltiin, että ne on suosittuja kohderyhmän keskuudessa. Ja toistoja oli yhteensä 6200 eri kanavilla niin tämän 3 viikon kampanjan aikana. Muita tukevia kanavia käytettiin iltapäivälehtiä. Puolen sivun ilmoitus julkistettiin 6 kertaa tämän 3 viikon aikana. Ja sosiaalista mediaa käytettiin, kohdennettiin sitä miehille, 25-45-vuotiaille miehille. Ja levitettiin siellä sellaista kevyttä animaatioversiota sitä kampanjan materiaalista. Sitten myös oli bannerimainonta, mikä tarkoittaa sellaista pientä mainosjulistetta, jota julkaistiin sitten sellaisilla verkkosivuilla, joita tämän kohderyhmän miehet oletetaan käyttävän. Ja siellä oli esimerkiksi mukana suomifutis.com ja topgearsuomi.fi. Ja näiden lisäksi sitten teetettiin postikorttia. Tämä postikortti, niin näitä on tarkoitus nyt sitten levittää neuvola- ja verkostojen kautta kaikille vuoden sisällä isäksi tuleville miehille. Eli ollaan varauduttu 60 000 kappaleeseen, jos syntyvyys jostain syystä pompahtaisi tänä vuonna. Ja sitten noista verkkosivuista, joissa on näyte tuossa pyörinyt sivussa, niin kaikesta muusta materiaalista, radiomainonnasta ja kaikesta muusta materiaalista, niin ohjattiin tänne verkkosivustolle ihmisiä. Ja sivusto on saatavilla tosiaan, niin kuin mainitsin, tuossa 3 kielellä. Ja se sisältää isille ja työnantajille suunnatut tieto- ja motivointiosuudet, mutta niiden lisäksi 8 isän kokemusasiantuntijan niin elämänmakuiset tarinat perhevapaista ja niiden iloista. Mukaan saatiin isiä työntekijäammateista ja esimiehiä, on siellä yksi PK-yrittäjikin. Ja he pääsääntöisesti edustavat miesmassa-aloja. Mukana on myös adoption kautta isäksi tullut ja lastensa kanssa vuoroviikoin asuva isä. Mitä haluttiin sitten sanoa välittää isille erityisesti, niin oli sanoma, että perhevapaiden pito kannattaa. Siitä hyötyy lapsen lisäksi isä itse ja hänen parisuhteensa. Haluttiin välittää sitä, että tällä ajalla sinänsä on arvoa ja merkitystä ja että elämän mittainen yhteys lapseen luodaan tällaisissa arkisissa yhteisissä hetkissä. Ja varmaan tuo kottikärrymiesin kuvastaa sitä viestiä, mitä yritettiin välittää, että jokaisella isällä on oma tapansa olla lapsen kanssa ja se sinällään kelpaa. Työnantajille puolestaan haluttiin viestiä isämyönteisyyden hyödyistä, siitä, että isäajan tukeminen maksaa itsensä takaisin. Siinä muodossa, että perhevapaita käyttävä työntekijä on usein tyytyväinen työntekijä ja työelämän näkökulmastakin sitten aikaisempaa suurempi voimavara. Haluttiin muistuttaa työnantajia ja isien perhevapaa-oikeuksista ja myös siitä, että tämä 6 kuukauden vanhempainvapaa on myös isän käytettävissä. Ja muistuttaa myös siitä, että on kysymys semmoista työelämän peruskaudesta, arkisesta asiasta ja että työtehtävät ovat uudelleen
järjestettävissä. Yksin ei oltu liikkeellä ja kampanja sai erittäin tärkeää puskuapua monelta taholta. Ei ainoastaan näiltä kokemusasiantuntija-isiltä, joiksi itse asiassa ilmoittautui 40 miestä yhteensä eri aloilta. Myös miesten aktiiviset yhteisöt, niin lapselliset miehet blogiyhteisö esimerkiksi on julkaissut kampanjaa tukevaa tekstiä postausta viime viikolta viimeisin. Sitten ministeri Saarikko tuli ulos kampanjan lanseerausviikolla blogilla ja puheenvuoroilla. Mikä meitä yllätti oli se, että tietyllä tavalla yllätti, että sen tuen vahvuus, mitä me saatiin työmarkkinajärjestöiltä, erityisesti palkansaajaliitoista. Noin 20 liittoa lähti tämän kampanjan taakse, teki siitä jutun tai uutisen omilla verkkosivuillaan ja levitti tietoa kampanjasta omille jäsenistöilleen. Ja mukana oli esimerkiksi tämmöisiä miesenemmistöisiä liittoja, kuten AKT, Teollisuusliitto ja Insinööriliitto. Ja tällä oli suuri merkitys tämän viestin viemisessä. Muita yhteistyötahoja oli Neuvolaverkosto, Kela, THL, Työterveyslaitos ja tasa-arvovaltuutettu, jotka erityisesti tuki tätä kampanjaa. Ja arvioinnista muutama sana, että arvioitiin eri mittareilla, että kampanja eri keinoillaan tavoitti joitakin satoja tuhansia miehiä. Tätä vaikuttavuutta erityisesti radiokampanjan osalta selvitettiin huomionarvo tutkimuksella, jonka vastasi 300 miestä. Ja näiden tulosten mukaan kampanja huomattiin ja sen vaikuttavuus kohderyhmässä oli suurempaa kuin radiomainoksilla keskimäärin on. Ja mikä oli erityistä oli se, että monet vastaajat viestittivät, että kuultu mainos oli herättänyt heissä halun keskustella aiheesta lisää ja hakea tietoa siitä. Joo. Ja yksi tälle kampanjalle kasvonsa antanut isä on meillä täällä tänään mukana, Marko Velin. Ja saanko me pyytää sinut tänne juttelemaan hetkeksi aikaa? Kiitos. Joo. Marko tulee Riihimäeltä ja työskentelet asentajana Telinekataja Oy:ssä. Kyllä joo. Ja ymmärsin, että tulit kiireellä tänne. Olit lapsen vienyt tänä aamuna hoitoon. Joo, oli mahdollisuus viedä ja antaa sitten toiselle puolisolle niin kuin aikaa ehtiä mahdollisesti ajoissa töihin. Että ei ole sitä aamukiirettä, joka nyt sitten ehkä kostautuu sitten mulla, että ei vasta puoleksi tänne, mutta oli parkkipaikkaa kai löytynyt, mutta kuitenkin. Kyllä. Sä oot pitänyt perhevapaita yhteensä yhden vuoden. Vuoden verran suurin piirtein. Että se oli sellainen tilanne, vaimo sai vakityöpaikan terveydenhoitoalalta niin kuin, ja päiväduunin, kun poika täytti 1 ja sen piti ottaa se työ vastaan sitten. Ja sitten siinä niin kuin sohvalla oli, että mitäs tehdään, että otetaanko työ vastaan. Ja mä sanoin, että mitä, että mä jään kotiin sitten hoitamaan. Ja niin kuin sitä kautta ehkä vähän, ei nyt vahingossa, mutta kuitenkin jäätin sitten vanhempainvapaalle. Ja vuoden verran olin siinä ja aluksi vähän jännitti, mutta paljon opin itsestäni ja lapsesta. Ja että ei se ole niin kuin helppoa, kun sanotaan, että kun tullaan kotiin ja tämä tilanne kun oli, että tässä on tämä lapsi ja mä voisin kanssa niin kuin lähteä tästä, kun se arvostus sitä niin kuin toista
tai puolisia kohtaan niin, että ei se ole vaan niin kuin sä oot vaan kotona ja niin kuin, se on ihan lomailua, että se on välillä kaukana siitä. Mutta. Mites, mikä sai sinut lähteä mukaan tähän kampanjaan? No, en mä tiedä. Varmaan toivo siitä, että ehkä joku muukin käyttäisi mahdollisesti näitä. Näähän on niinku, eikö se ole käytännössä jotkut on niinku ihan niinku oikeuksia, eikä vaan niinku tällaisia, että pidetään jos halutaan, että, tai työnantaja sanoo, että ei käy. Niin. Et toivoisin, että osallistuisi, on markkinoinut omalla työpaikalla kyllä, että käyttäkää ihmeessä niinku vapaita ja muita, koska niinku, mikä se olisi hienompaa kuin olla niinku lapsen kanssa kotona. Ja tässä niin jaksamisen kannalta, mitä pelastuslaitoksen kaveri sanoi, niin itsekin on ikää on vähän, niin tekee suhteellisen raskasta työtä, niin ei tuollainen niin kuin vuoden kotonaolo fyysiseltä kannalta niin teki niin kuin ihan hyvää ja silleen, niin kuin myös oppi kestämään henkistä painetta ja niin kuin pinna venyi. Että siinä on myös yksi niin kuin puoli, että voi tavallaan vähän niin kuin, ei ole niin raskasta, että mahdollisesti jaksaa pitempään sitten. Kyllä. Mites teidän työpaikalla, niin miten tämä perhevapaalle lähtö onnistui sinun kohdalla ja sitten myös se paluu? No se lähtö, no sinänsä kun me rakennetaan telineitä, niin meillä ei sinänsä ole niin, kuin niin spesifioitua niin kuin tuo taisolta taas kuin, niin kuin palomiesalalla tai jollain muulla, että on tietenkin pitää osaa tehdä työnsä, mutta meillä on paljon alihankintaa ja sitä kautta se ei ollut siis vaikea taas tavallaan mulle löytää korvaajaa siihen työhön ja niin kuin tosiaan se tapahtui ihan, olisiko se ollut muutama viikon tavallaan niin kuin varoitusajalla tämä, että kun ilmoitettiin, että nyt hänen pitää ottaa työ vastaan tai sitten se menee jollekin muulle ja sitten soitettiin töihin ja esimiehelle ja asia järjestettiin niin, että sitten se alkoi ja ihan hyvin otettiin vastaan töissäkin, että niin kuin joustoa löytyy, mutta ymmärrän kyllä, että se, jos toisenlaisilla aloilla, niin se saattaisi vaatia kyllä niin kuin ehkä mahdollisesti pidempää suunnittelua ja sillä tavalla. Kukaanhan ei ole korvaamaton, että niin kuin, että se ei voi olla selitys sitten, että jos niin kuin ei voida pitää. Kiitos Marko. Viestin vielä on merkitystä ja väliä, kuka tätä sanomaa vie eteenpäin ja pidetään ääntä isyydestä myös jatkossa. Kiitos. Kiitos Marielina ja Marko.